puhuttu tästä Amarasta, niin kuin tässä asiassa kyllä, niin tämän tuossa hahmottelin semmoista, että suosittu piirtein 2 miljoonan hintaluokkaa kuitenkin tämä eroaminen, niin että siinä hoitaa vähän niin kuin pikatiikkiä. Sitten jos laittaa postikortilla, niin se voi olla pikkasen halvempi tehdä sinne niin reilu eurokin. Tietenkin, jos tota alkaa pelaamaan millä tahansa pelisäännöllä, niin ei siinä mitään tahansa. Eihän siinä ole niin 1 miljoonaa tota, riitä mihinkään, jos siinä koko ajan niin kun, tota, käydään sitä piiripiirin työhön leikkeet siinä, että mitä pitää käsitellä, mitä pitää korvata. Mitään. Tuo minun suuri oppi-isäni tämä Vesa-Matti Loivi aikanaan tota, pelasi sakkiin, se haastoi suurmestariin sakkiin. Ja se tuli sitten, että hän niin silmät sidottuna pystyy voittamaan sen suurimmista niissä sakissa. Ja sitten hän silmänsä sidottiin ja hän niin ensimmäisenä tota, siirtona veti siitä ne kaikki nappulat pöydältä ja se on voittanut. Se tota, toinen pelaaja mennessä näki, että eihän tuollaista siirtoa voi tehdä. Mutta Vesa sanoi, että etkö sä näin tämän kurjassa teitse? Kiitos. Ja varmaan jos voi Antti vielä mikrofonin tuonne Kamilan luokse, niin on vielä nyt seuraava puheenvuoro. Juu, eli mä olen Kamila Kantola. Haluaisin vaan kommentoida, että mä olen SKP:n edustajana Euroopan vasemmiston koulutuspoliittisessa työryhmässä. Ja sieltä mä oon huomannut, että EU:ssa oleellisesti merkityksellinen asia, joka vaikuttaa Suomeen ja monen muuhun maahan konkreettisesti, mitä ei usein tajuta tai siitä ei puhuta. Ei ainakaan ekana lähde puhumaan tuollainen ideologia, uusliberalistinen ideologia, joka vaikuttaa hyvin paljon ohjelmatasolla. Ja sen tehtävänä on edistää suuromistajien, niin kuin teollisuuden ja sijoittajien etuja. Ja se on kirjattu esimerkiksi EU:n yhteiseen koulutuspoliittisiin ohjelmiin, koska EU:n yhteinen koulutuspolitiikka perustuu Bolognan prosessiin. Ja siellä sanotaan ohjelma-asiakirjoissa selvästi, että koulutusta on yksityistettävä, että siirrettävä toimimaan entistä enemmän yritysmaailman ehdolla. Koska tämä on se, mihin, niin kuin, mitä varten EU on tavallaan perustettu. Ja tämä on kuulemma myöskin muissa ohjelma-asiakirjoissa aika selvästi. Sitten eroamisesta, niin siitä on paha kovata, että mitä se tapahtuisi käytännössä, jos erottaisi, minkälaiset ne vaikutukset loppujen lopuksi tulisi olemaan, ne taloudellisetkin vaikutukset. Mutta tota, voidaan esimerkiksi verrata, että miten Ruotsilla on mennyt, joka ei kuulu euroon, niin sillähän on tällä hetkellä menossa taloudellisesti paljon paremmin kuin Suomella. Just sen takia, että se ei ole eurossa. Kiitos. Joo, EU-maat on tulossa ja tiedämme hyvin, että EU-vastaiset voimat tai kriittiset voimat ovat tosi vähissä ja eduskunnassa ne on todella vähissä ja perussuomalaisten varassa. Ja varmaan tulevissa vaaleissa myöskin tämä keskustan ehkä sitten Väyrysen voimin on kriittinen EU:lle. No, miten tota, sitten kun vaalit tulevat, niin miten tämä rahoitus tota, järjestyy? Varmaan Aali ainakin tietää, että onko esimerkiksi vaihtoehto EU:lla mahdollisuus saada rahaa vaaleja varten ja onko tarkoitus, että jonkunlainen vaalikiertue esimerkiksi vaihtoehto EU-taholta järjestetään ja että onko siis yhteistyötä EU-vastustajien tai kriittisten voimien kanssa ajateltu vaaleja siitä, vaihtoehto edustaa. Mutta ei tarvitse, että miksi vain niin kuulee vai?
Palaan vähän taaksepäin, että tässä käytiin sellainen kierros, että kysyttiin näitä panelisteilta, että milloin Suomi eroaa EU:sta. Ja mä olisin vähän tuon Tiinan kannalla siinä, että silloin kun Suomen kansa haluaa. Mutta sitten kun mä olen kieli-ihmisiä, niin Mikael, sinä puhuit siitä, että silloin kun liityttiin EU:hun, piti luoda oma kieli. Että EU:lla on ihan oma kielensä. No nyt tulee tämmöinen ongelma, että Suomen kansa aika huono kielissä sillä lailla, että mehän vastustetaan tuosta kotimaistakin. Mutta miten suomalaiset ymmärtävät tämän EU-kielen ja ymmärtävätkö he? Miten voi erota EU:sta, jos ei ymmärrä, mistä on kysymys? Eli mun mielestä missä nämä tulkit, jotka nyt tulkitsee tätä EU:ta meille, niin on siellä toisella puolella. Ne ei ole kovinkaan EU-kriittisiä eikä kannata sitä, että me eroaisimme EU:sta. Että meidän pitäisi suoda nyt sellaisia tulkkeja ja sellaista kieltä, jonka Suomen kansa ymmärtää. Olen Heikki Kurttila Espoosta. Tällainen lyhyt kysymys, että jos EU:sta eroaminen niin olisikaan mahdollista, niin onko se millään lailla mahdollista EU:n oman politiikan käyttäminen niin päivästäväksi, mitä se nyt? Kiitos. Ja lähdetään Mikelistä tänne päin. Ai anteeksi, hyvä kun Tiina huomaa, että Tiina piti puolensa, eli hän saa aloittaa sitten Mikelistä Arja. Joo, aloitetaan nyt tuosta EU-politiikan kääntämisestä. Et periaatteessa, jos ajatellaan ihan noin niin kuin vapaasti, niin varmaankin jossain tapauksessa saattaisi jopa olla mahdollista. Mutta EU on rakennettu väärin alusta alkaen. Eli silloin niin kun talon perustus on tehty huonosti, niin siinä ei sitten auta se, että korjataan sitä kattoa, kun se halkeilee, vaan sen perustus pitää muuttaa. Ja mä näkisin, että EU perustuu niin vahvasti sinne siis nimenomaan tämän kapitalismin ja suurten yritysten vahvistamisen, sen lisää rahaa tekemisen ideologian pohjalle. Siis EU:ssa aina puhutaan, että siellä on ihmisten vapaa liikkuvuus. Ei ole. Te voitte käydä kuka tahansa, jos epäilette, että EU:ssa on vapaa liikkuminen ihmisille, niin käykääpä lukemassa EU-perussopimukset ja peruskirjat, mitkä on ne vapaudet, mitä siellä on. Siellä on työvoiman vapaa liikkuminen. Jos ihminen ei liiku työvoiman ominaisuudessa, niin hänen liikkumistaan kyllä voidaan rajoittaa, ja sitä myös on rajoitettu EU:ssa monta kertaa. On estetty ihmisiä pääsemästä paikasta toiseen, koska se on ollut EU:lle kiusallista tai muuten hankalaa ja milloin milläkin perusteella, että sitä voidaan rajoittaa. Työvoima liikkuu. Miksi? Siksi, koska työvoimaa tarvitaan monella tavalla tässä rahan tekemisessä ja ennen kaikkea, että jos saadaan halpaa työvoimaa siirrettyä vasta toiseen, niin se sitten taas auttaa pääoman muodostamisessa. Et esimerkiksi siellä Etelä-Amerikassa tällä hetkellä luodaan uutta unionia. Eli siellä on tämä talouden ja erilaisten valtioiden yhteistyö, niin kuin sitä rakennetaan koko ajan. Se on lähtenyt ihan eri tavalla. Siis se ei ole lähtenyt siitä, että vahvistetaan markkinoita ja luodaan niille niin kuin toimintaedellytyksiä, vaan siellä on lähdetty siitä, että pitää niin kuin valtioiden asemia, ihmisten asemia pitää vahvistaa. Ja siellä niin kuin luodaan sitä perustaa ihan eri tavalla, jolloin siihen voidaan tehdä ihan eri tavalla sen talo. Mutta silti niin kuin mun mielestä EU:n sisälläkin pystytään jo, ja meidän täytyykin tehdä niin erilaista politiikkaa. EU-parlamentissa se, ketkä siellä on, niin sillä on merkitystä sille, että miten EU toimii. Silloin kun me siinä kerran ollaan mukana, niin mun mielestä on looginen ajatus, että me pyritään myös vaikuttamaan EU-toimintaan, koska me ollaan siinä jo nyt. Se on niin kuin ihan looginen päätelmä ja meidän pitää siihen pyrkiä. Uusliberalismi tulee jo EU:ssa. Se on ihan niin kuin se ajatus, mille se perustuu ja mitä kautta kaikki ajattelu siellä lähtee. Ja se liittyy nimenomaan tähän, että miten saadaan tehokkaammat markkinat ja enemmän rahaa luotua rahalla. Ja siihen liittyy myös tämä aikaisemmin mainitsemani Euroopan talouskurisopimus, jossa niin kuin siis päätettiin siitä, että jos niin kuin käytetään liikaa rahaa vaikkapa siellä opetuksessa, niin sitten EU voi tulla ja karsia sitä, jolloin sitten luodaan näitä kautta mainitsemia markkinoita tälle
tälle opetusteollisuudelle, eli että voidaan perustaa yksityisiä yliopistoja ja kouluja ja tuoda sitä kautta tämä tarvittava palvelu, kun ensin ollaan luotu sille niin kuin kysyntä. Ja näinhän EU toimii hyvin pitkälti. Mutta siinä mä oon vähän eri mieltä. Mun mielestä pelkästään se, että Ruotsi on, ei ole eurossa, niin olisi syy siihen, että Ruotsilla menee eri tavalla. Siellä on tehty myös erilaista politiikkaa. Eli kun me puhutaan tästä EU:sta, niin nyt tulee tavallaan, ja mun mielestä on hyvin ongelmallista se, että usein EU-keskustelussa mennään, tai siis yleensä poliittisessa keskustelussa mennään EU:n taakse, mennään globalisaation taakse, mennään ilmastonmuutoksen taakse, keksitään joku juttu, minkä taakse mennään, ja sitten sanotaan, että kun tämä on näin, niin mitä ei voida tehdä. Se ei pidä paikkaansa. Siitä huolimatta, että Suomella on euro, tai että me ollaan EU:n jäseniä, niin me voitaisiin tehdä asioita eri tavalla jo nyt. Että kyllä meillä liikkumavaraakin on ja sillä on paljon merkitystä, mitä poliitikot ajaa, miten ne toimii siellä kansallisella tai kunnallisella tasolla. Siellä on edelleen vaihtoehtoja, mutta sitten niitä ei haluta käyttää ja sen takia aina sanotaan, että on euro, on EU, on globalisaatio, on milloin mikäkin. Eikä voida tehdä eri tavalla. Se on just sitä, mistä Aario puhui, että aina osataan perustella se oma päätös, että se oli hirveän hyvä ja ainoa vaihtoehto ja näin piti tehdä. Ja muuta ei voitu, mutta aina on vaihtoehtoja. Se on ihan fakta. EU-kielen ongelma on olemassa ihan selvästi ja se liittyy juuri tähän pölhöpopulismiin, jonka niin kuin mainitsin aikaisemmin. Eli että sitten jos lähtee kertomaan, mitä ne asiat ihan oikeasti on, niin sitten tulee hyvin voimakkaita hyökkäyksiä myös sitä vastaan. Ei noin voi sanoa, ei tätä asiaa voi yksinkertaistaa noin paljon, kun tämä on niin monimutkaista. Ja se pitäisi pystyä ohittamaan. Ja sitten yksi ongelma siinä ehkä hahmotuksessa liittyy siihen, että Suomessa on kuitenkin niin kuin hyvin läpinäkyvä poliittinen systeemi. Eli periaatteessa jos tietää, miten se toimii, niin pystyy hankkimaan tietoja asioiden valmistelusta, siitä, miten ne menee, mitä kukakin on sanonut, aika paljon. Mutta sitten taas kun mennään EU:hun, niin mitään tietoja mistään ei saa, eikä EU edes lähde siitä. Eli niin kuin tavallaan, että suomalaiset puhuu demokratiasta, niin ne tarkoittaa jotain ihan eri asiaa kuin eurooppalainen demokratia. Noin niin kuin EU-tasolla taas tarkoittaa. Ja silloin niin kuin, kun puhutaan eri asioista, niin totta kai se on ihan selvää, että ei siitä keskustelusta voi tulla mitään, kun yksi puhuu aidasta ja toinen aina seipäästä. Tässä on niinku todella isoja haasteita myös tässä EU-keskustelussa. Ihan jo siitä, että miten puhutaan asioista ja mistä puhutaan, niin se on hirmu raskasta. Ja se pitäisi jotenkin kuitenkin niinku pystyä ohittamaan ja keksimään, koska se on ainoa, ainoa tapa, miten se kansa saadaan niinku vastustamaan EU:ta, on se, että kansa ymmärtää, mistä oikeasti on kyse, ja nyt sitä ei kansalle haluta kertoa. Kiitos. Mikael? Joo, pari asiaa sitten. Sä äsken mainitsi Latinalais-Amerikan, mä voin kerro vaan nimeltä, että kysymys on Mercosur ja ALBA. Eli ALBA on se silloin Chavez, Hugo Chavez, vähän niin kuin luoman kauppa, yhteiskauppa-alue, eli sama ALBA, joka se on tietysti vähän eri näkökulmat, eri arvot kuin Mercosur. Eli siitä, silti tässä ei kuulu tähän, mutta myös olen siihen asiaan pikkusen ekskeptinen, miten toimisi se ALBA. Toinen asia, mä tuun tässä, se oli se Ruotsi. Joo, tietysti meidän pitäisi myös ihan totta ja sitä ajatellen, että sama, mutta pitäisi kuitenkin aina varoa, että nämä talousasiat, nämä makronumerot ja siitä enemmän tämäntä kertova ne koko totuus. Eli on hyvä, tietysti me joka vastuumme se yhteinen valuutta, me voimme käyttää sen Ruotsiin niin argumenttina, mutta täytyy muistaa, että ajan myötä ne asia voi olla vähän erilainen. Eli ei ikinä ole semmoinen argumentti, joka todennäköisesti pysyy aina. Sitten seuraavana, joka enemmän olisi vähän niin kuin minun alla, eli nimenomaan nämä kieli- ja kulttuuriasiat. Mä tuun, toivottavasti ei kuulosta vähän oudolta tässä kontekstissa, missä me ollaan. Eli mä mainitsin uskontoasiat, mutta mä kerron miksi. Varmaan te olette kaikki lukenut tai tiedätte, että semmoinen vanha klassikko, missä Max Weber verrattaa niitä protestantia ja katolisia eri siis kulttuurin ja miten taloudellisesti ne on parjannut.
Se on mielenkiintoinen tämä asia, tämä EU, kun verrataan tällä näkökulmalla, siis tämmöinen pieni metafora voi sanoa, niin sitä, että sinun yhden ero, mitä on, yhden ero, joka kommunikatiivisesti, joka liittyy luterilaisuus ja katolisuus, on se, että se luterilaisuus, jokainen ihminen voi lue se kirja itse. Ja itse ymmärtää se kirja ilman joku, joka tulkisi se kirjan hänelle. Katolisessa on aina ollut se pappi, joka tulkitsee oman etuja mukaisesti, mitä kirjassa lukee. Joka muuten kuitenkin se olisi mukaan se oman etu, mutta kuitenkin se tulkitsi. Eli tarkoittaa, että mennä sinne EU ja te vaan nähdään, mitä mä tarkoitan. Sitten nimenomaan me Suomessa, joka me olemme kulttuurisesti, historiallisesti tottunut lukemaan itse ja päätämään me itse ja sovita sitten muiden kanssa, mitä muuten suomalaisen kanssa mitä tehdä. Nyt meistä on tullut vähän semmoinen, niin kuin me emme osaa enää lukea. Siis koska me olemme kasvanut 30 vuotta nimenomaan siitä suunnilleen, joka se on ihan eri systeema, joka ei ole mitä tässä on. Eli mä voin taas nähdä, mihin tämä vie. Voit ihan hyvin verrata, miten käy niille kansalle, joka ei itse osaa lukea. Selvä. Kiitos. Ja sitten Arjo. Niin, te vaihtoehto EU:lle saa pientä tukea tuolta. Itse asiassa EU:lta itseltään, eli Suomen konttuurista vuosittain, mutta ei mitään vaalitukea missään nimessä. Se on tietysti ihan poissuljettu asia, että oppositiolle nyt annettaisiin rahaa kamppailun käymiseen. Yhteistoimintaa tietysti VEU kannustaa EU-kriittisyydessä. VEU ei ole mikään puolue, eikä se ei ole mahdollista sillä lähteä EU-vaaleihin kanelle, ja sitten se järjestäisi semmoista jotain nimenkeräystä sitten, joka olisi tietysti kauhean urakka sitten tässä vaiheessa enää tehdä. Eli kyllä se EU-vaalit varmasti käydään puolueiden toimesta, ja puolueet joutuvat sitten rahoittamaan kukin omalla taholla. EU-vastaisuus on Suomessa kuitenkin itse asiassa aika isoa tuolla, kun vähän raaputtaa ihmisten mielipiteitä, niin kyllä sieltä yhdellä sun toisella nousee jotain vastaansanomista. Ja tästä johtuu myöskin se, että tulevissa vaaleissa varmasti melkeinpä joka puolueesta löytyy ainakin muutama eurokriittinen ehdokas, joka kalastelee ääniä sitten pelkästään tällä kriittisyydellä, mutta sen ei tietysti kannata antaa hämätä, vaan tarkastaa se, mikä on koko puolueen kanta, koska se on todennäköisesti antaa viitteitä siitä, että mitä sitten nämä niin sanotut EU-kriittisetkin edustajat tulevat todellisuudessa tekemään, jos he eivät sinne vali. EU-politiikan kääntäminen kokonaisuudessaan tuskin on kovin helppo toiminta, mutta varmasti monessa asiassa sitä voidaan täydentää ja muuttaa ja lisätä sinne jotain. Kysymys on vain siitä, kuinka suuri paine nousee sitten yhdessä jäsenvaltiossa ja vielä enemmän sitten muuttuu, jos sitten muissakin jäsenvaltioissa alkaa samoissa kysymyksissä tulla sitten samansuuntaista suuruista painetta aikaan. Nyt palautan taas mieliin sen, että EU-toimivalta on rajoittunut. Se koskee vain näitä muutamia kapitalistien kannattamia asioita, eli näitä pääomien ja palvelujen ja tuotteiden ja ihmisten liikkumista ja yhteistä kauppapolitiikkaa ja yhteistä ulkopolitiikkaa tietyissä kysymyksissä. Ja sitten kaikki muut asiat, vaikka siellä on näissä perussopimuksissa todettu monenlaista kaunista asiaa, jota sopimus ikään kuin näyttäisi tavoittelevan, niin ne on niin epämääräisesti kirjoitettuja, että niissä vaan niin kuin selvitetään ja mietitään ja tarkastellaan ja noin poispäin, mutta ne ei ole aika niin täsmällisesti sanottuja kuin nämä kapitalistien asiat. Ja nämä tämmöiset epämääräiset lausahdukset näissä EU-perussopimuksissa, niin ne tietysti kuvaa niitä asiaryhmiä, joissa helpoiten olisi saatavissa jotain uusia asioita sinne EU-päätettäviin asioihin. Ja Toinen asia on tietysti sitten se, että tärkeintähän olisi puuttua näihin EU:n
kapitalisteille antamiin suuriin vapauksiin, eli antaa jäsenvaltioille valtuuksia puuttua ja rajoittaa näitä pääomien liikkumista verotuksella ja tulleilla ja noin poispäin jossain määrin ja sitten myöskin ihmisten liikkumisen ja näissä kysymyksissä. Että siinä tietysti sen suurimmat muutostarpeet ovat, eikä sitten joissakin yksittäisissä muissa asioissa, jotka tietysti ovat tärkeitä nekin ja niitäkään ei voi unohtaa, mutta pitäisi niin kuin nähdä myöskin nämä suuret asiat, mitkä niin kuin vaikuttaa kaikkiin pienempiin. Kiitos.